Joo, sisua tapaa. Matka lähtee tästä näin. Tästä alkaa. Tässä ollaan niinku menosta, niin pumpulaan viikon puolen perin. Sisutapaama. Tässä on polku. Ihan kiva polku on. Joo, tässä taas kävelen ja kävelen. Kello on 10:50. Hyvin on ajoissa. Mietin, mitä tähänkin taloon muuten suunnitella. Jos en nyt ihan väärässä ole. Että tähän tulee taloja vai? Mä sit ihan väärässä. Mä olet tonne enemmän. Niin. En tiedä. Vai se lukee jostain. Kohta pitää katsoa, että mikä on nopea reitti sun tulossa. Niin kun kohta mulla se kartta, niin siitä voi katsoa. Siinä on taas joku luokka, näin. Joku semmoinen. Joku on retkeä taas. Otaks kumpulemaan oivallistuun Suomesta. Tää pitäis kyllä muuta vaikka kuulittaa jättyä. No. Tota tietä vaan. Ainakin täällä on nää tammipuu. Ihan unoin. Tää on tämmönen tammipupet. Ihan vitusti tammi. Mistä tammi? Oli se tammi. Todella hieman näköistä.
sano näin. Se on hyvä, kun penkki on tuolla. Ei tätä muuten kestä. Jalat on niin väsynyt, kun ylemmän jää kävi. Missä mä oon? Juttu kartalla. Voi tuossa on. Mä se on. Tässä kuulemme vittu asemalta pänkköjä. Vitu kämpän. Onko tuossa pänkkä? Tuossa on roskis. Olisiko siinä pänkkiä? Ei ollut pänkkiä. Pysy tässä maalissa. Olisiko tuolla jotain penkkiä, olisi mennä katsomaan. Tässä on aika katsomaan. Todella hieno, tämä on niinku oikein kunnolla. Tämä on kuin tammeja. Tammien puit oikein kunnolla. Olisiko tää tammen terhoja? Onko tää edes tammen terhoja? Olisiko mä täällä jossain penkkiä? Luulis täällä jossain olla vähän penkkiä. Voisi istua. Nyt todella hieno. Aina kuin noin. No siitä kuva. Oho. Joku puhuu sieltä. Tää on vähän. Wow. Pitää pöytää sisua ottaa, kun mä oon tossa puhuu sieltä. Näin. Tässä on kivi. Mä ei ainakaan penkkejä näe missään. Tuolkaan näe mitään penkkiä. Onneksi mä kävellä. Mikäköhän toikin vaikka. No nyt kun on pienet ympyrät saatu tehtyä, niin otetaan nyt sisua tässä. Niin. Ai sä tulit sieltä takaa. Vitsi, mä pelästin. Joo. Mä olin kuvaamassa. Miten sä kuvaat? Tota lehteä, kato kun noi pilkut kun mun alueella. Et vaan lapsia. En kuvaa. Sä, ei. Mitä reittiä muuten sä tulit? Tuossa metsällä. Ai jaa. Niin oikein kivasti. No, se ei oo kyllä nopea reitti kuin mun. Se ei oo. No, mutta se varmaan nopein. Niin. Onko se niinku se iso milka, voit pieni pieni milka? Joo, minun mielestä se on iso. Ai joo, no niitä ei muuten Suomessa myydä enää. Se oli, se oli siitä fiksuruokapista. Ah niin, no, sieltä saa varmaan halvaa. Joo, siellä lähti oikein halvalla. Joo. Mitäs muuta siinä oli? Siinä oli suklaata. Niin sit oli oreokeksejä, sellaisia suklaakuoritteisiä. Ah okei, okay, joo. No kumminkin, niin se on maanantaista tiistai. Maanantaina tiistai. Joo. Ja mitä siellä tekee? No mulla on sit videot mun kanavalla. Sä voit katsoa, mitä mä siellä puuhastelen. Onko se samanlaista kuin niillä, jos myydään jotain? Jossain järjestä? Ei, kun me tehdään ei myydä. Toki ne menee myytäväksi.